Tervetuloa arkeologian ihmeelliseen maailmaan. Tänään suuntaamme Harjavallan Hiittenharjulle, joka on yksi Satakunnan laajimpia kivikautisia asuinpaikkoja. Asuinpaikka löydettiin vuonna 1960, kun alueelta havaittiin hiekanoton paljastamia kivikautisia löytöjä. Alueella on sittemmin toteutettu useita pienialaisia kaivauksia, joiden aikana alue on ajoitettu Pyhänsillan ryhmän aikaan noin 3000 ennen ajanlaskun alkua. Noin kilometrin mittaisella asuinpaikka-alueella on havaittu yhteensä 13 asumuspainannetta sekä yksi punamultahauta, joka tutkittiin kaivauksin vuonna 1983. Tänä vuonna jatkamme alueen tutkimuksia Satakunnan museon ja Porin seudun kansalaisopiston järjestämän yleisökaivauksen kautta. Olemme nyt saapuneet tänne Harjavallan Hiittenharjun jylhiin maisemiin. Takanani avautuu entinen käytöstä pois jäänyt hiekanottoalue, jonka alueella tosiaan näitä kivikautisia löytöjä on tehty. Sama hiekka, mikä on ollut hyödyllistä nykyihmiselle, ainakin pois vietäväksi, oli hyödyllistä myös kivikauden asukkaille. Eli tässä on aikoinaan mennyt rantaviiva ja tämä on sitä rantahiekkaa, jonka tuntumassa on ruokaa laiteltu ja asumuksia osin maan alle kaivettu. Nyt se rantaviiva on ehkä vähän vaikea hahmottaa ainakin tältä paikalta, missä seistään, mutta voidaan tarkastella sitä vielä myöhemmin vaikka karttojen ja kuvien kautta. Meidän tutkimuskohteemme on tuolla toisella puolella hiekanottoaluetta. Siellä ollaan 2 viime vuoden ajan tutkittu kivikautista asuinpaikkaa, toiminta-aluetta sekä asumusta, joten mennään siihen suuntaan katsomaan, mitä sieltä tänä vuonna löytyy. Tässä se nyt sitten on, meidän kivikautinen asumuksemme. Seison nyt tässä syvimmällä kohdalla, missä tulisija on tuolloin 5000 vuotta sitten ollut. Ja molempiin suuntiin lähtee loivasti ylöspäin tämä painanne nousemaan. Seinälinjat ovat menneet niiden mukaisesti suurin piirtein siihen kameran suuntaan. Viime vuonna kaivettiin tämä puolisko 54 kaistale. Ja tänä vuonna on tarkoitus avata samanlainen kaistale tähän toiselle puolelle. Vielä hetki aikaa valmistelulle ennen kuin lähdetään alaspäin. Yhden nukutun yön jälkeen tilanne oli kuitenkin toinen, ja Hiittenharjun alue oli peittynyt paksuun valkoiseen lumivaippaan. Takatalvi yllätti arkeologin vielä vappuviikolla. Lumisade ei kuitenkaan estänyt kaivausten toteuttamista, ja työt aloitettiinkin heti aamusta. Päivän ensimmäisenä tavoitteena oli löytää edellisvuoden kaivausalueen rajat Kinoksen alta, jotta uusi kaivausalue voitaisiin rajata tämän viereen. Tämän jälkeen työ kuitenkin jatkui tuttuun tapaan mittauksia ja muita alkuvalmisteluita tehden. Kun kaivausalueen päälle kertynyt vähäinen kasvillisuus ja orgaaninen maanos poistettiin, myös yön aikana sataneesta lumesta päästiin eroon ja varsinainen kaivaustyö sai alkaa. Kaivaus toteutettiin tasokaivauksena, eli kaivausalue kaivettiin tasaisesti 5 senttimetrin paksuisissa kerroksissa. Jokaisen kaivetun kerroksen jälkeen paljastunut taso valokuvattiin, piirrettiin ja vaaittiin takymetrillä, jotta kaivettujen kerrosten todellista paksuutta pystyttiin seuraamaan myös työn aikana. Myös jokainen kaivauksissa tehty löytö mitattiin paikalleen takymetrillä. Löytösijainnin tarkan dokumentoinnin avulla pyrittiin muun muassa selvittämään, missä kohdin asumuksen seinälinjat ovat kulkeneet. Viikon mittaan löytöpussit täyttyivät löydöistä, joita kertyi kaivauksilta yhteensä lähes 5700 kappaletta. Näistä valtaosa oli palannutta eläinluuta ja kvartsiiskoksia, saviastioiden paloja tarttui matkaan selkeästi vähemmän. Esineet koostuivat tänä vuonna erityisesti kvartsikaapimista sekä monenlaisten kiviesineiden katkelmista. Tarkempaa tietoa löydöistä ja esimerkiksi alueella syödyistä eläinlajeista saadaan jälkitöiden valmistuttua. Mä uskoisin, että se on niinku just se. Asumuksesta ja sen ympäristöstä otettiin myös runsaasti maanäytteitä erinäisiin tutkimuksiin. Näissä tarkastellaan muun muassa maaperässä säilynyttä DNAta,
eläinten karva- ja sulkafragmentteja sekä hiiltyneitä siemeniä. Viikon mittaan sää vähitellen lämpeni ja lumi kaikkosi kaivausalueen ympäristöstä. Samalla tutkimusalue syveni kerros kerrokselta, paljastaen asumuksen lattiatason sekä ihmistoiminnan tumman ruskeaksi värjäämää hiekkaa. Asumuksen tulisijasta oli jäljellä vain muutamia tulen rapauttamia kiviä. Viikon päätteeksi kaivausalue täytettiin ja kaivausten aluksi paloina talteen otettu vähäinen pintakasvillisuus asetettiin kaivausalueen päälle. Kaivaus oli tältä erää päättynyt. Kaivausten päätyttyä tutkimus kuitenkin vasta alkaa. Jälkityövaiheessa eri vuosien kaivauslöytöjä voidaan viimein tarkastella laajempana kokonaisuutena. Vasta silloin selviää, mitä Hiittenharjun rannoilla onkaan tapahtunut noin 5000 vuotta sitten. Kenties palaamme tähän aikanaan toisen videon merkeissä.